Moi! Tänään mä aloitan blogaamaan vähänkin tää viikko mikä tulee. Vappu on mennyt. Se oli kiva. Vähänkin vapaalla ja myöskin kotona. Ei se ollut ihan ihmeempää hommaa, mutta sitten tänään se alkaa se pyöräilyviikko. Ja mä menen hakemaan oma pyörä. Tää on myöskin mielenkiintoista, koska mun oma pyörä on ollut siis varastossa pari vuotta. En oikeasti koskenut siitä. Mulla on ollut semmonen kesät, että mä oon ollut matkalla ja on ollut pois. Mutta sitten tänä vuonna mä ajateltiin, että nyt on aika oikeasti korjaa siitä ja pyöräillä. Ja näin. Ja sitten mulla on tässä mukaan oma kypärä. Että safety first. Se on aina tärkeää, että meillä on kaikki kunnossa. Ja katsotaan, koska mun kaveri on niinku korjattu siitä pyörä niinku viikonloppuna. Siellä oli joku semmonen tapahtuma, missä huolto oli tarjoamassa ja mä ajateltiin, että miksi ei. Pitäisi laittaa sitä kuntoon. Sitä katsotaan. Ja sitten. Mutta tänään maanantaina mä menen hakemaan. Pyörä on siellä Tapiolassa. Ja sitten katsotaan, miltä se tuntuu, kun pari vuoden jälkeen niin kun mä testataan taas. Mutta nyt mä menen metroon. Ja tässä niin kuin Kalasatamasta mä lähden niin kuin metrolle sinne päin Espooseen. Ja. Siis siellä tuli mun kyyti. Ja näin. Joo, tulee pian. Mun kollega odottaa minua siellä Tapiolassa ja katsotaan mitäs siellä pyörä. Meillä on ollut siis koko viikko tää kampanja menossa töissä, että pitäisi houkutella ihmisiä niin oikeasti mennä pyöräilemään. Tätä on siis ollut siis aika kiva, että kaikki lähtee mukaan. Muuta. Missä metro? Nyt minuutin päästä on tässä. Jolla on.
ikinä miettinyt kuinka syvä tää metroasema on. Se on oikeesti. Se tuntuu vähänkin niinku pitkä. No. No niin, nyt mä olen Tapiolassa ja tulin ulos Ainosta. Ainoa on tämä kauppakeskustelu Tapiolassa, niin missä metroasema on. Ja nyt mä olen täällä, missä on tää hieno uusi paikka, mikä on ollut tämä vanha Tapiolan aukio tai bussiterminaali on nyt. Tai parkkipaikka tai ihan mikä vaan. Tää on niin monta asioita niin kuin samana paikalla. Mutta siis aika kiva näköinen on. Ja esimerkiksi täällä saa nähdä, että tää on uudistettu muutama vuotta sitten tällä Tapiolan keskus ja mikä se on se kauppakeskus ja kaikki muut. Ja siis joo. Tämä on ihan kiva alue. Mä oon ainakin miettinyt, että olisi kiva asua täällä, koska kaikki on lähellä ja siis nyt kun metro kulkee ja saa mennä ihan helposti ihan kaikkialla. Helsinki on niin nopeasti 15 minuuttia, sä oot Helsingissä tästä ja bussilla pääsee, autolla pääsee. Vasalle pyöräillä tietysti, mutta sitten en mä ikinä saanut mahdollisuuksia asua täällä Tapiolassa, mutta olisi kiva. Mun mielestä olisi tosi kiva. Ja nyt mä olen siis matkaan olla Tapiolan kirkon ja siellä mä tulen hakemaan mun pyörä. Tällä sijoitte tämä Tapiola Garden lokista hotelliin ja siellä näkyy missä hieno maisema. Heillä on tätä pikku artificial lake, mutta kesä ja talvi on niinku paljon tapahtumaa siellä. Ja tämä Sokos hotelli on se Hotelli Garden. Se on ollut tällä aika pitkä mun mielestä. Ei ollut, se on ollut niin pitkä täällä. Ja näin. Tänään on aika hieno niinku aurinkoinen päivä, joka tää blogaus on myöskin kiva tehdä, koska mä voisin myöskin sanoa, että itselleen mä en oikeasti tykkää niin paljon säädestä. Siis jos se sata vettä ja se on härmää ja märkä ja näin, mä en oikeasti tykkää niin paljon, mutta näin aurinkoinen, ei se haittaa, jos se on vähänkin kylmä. Mutta se aurinkoinen on ainakin niinku kiva. Voisi laittaa lisävaatteet päällä ja näin se toimii. Mutta nyt pian mä menen hakemaan pyörä ja katsotaan miten se menee. Mä haluaisin kokeilla, jos se on kunnossa ja jos ei sitten mikä vieläkin pitäisi tehdä, että toimii. Mutta sitten tää on se Tapiolan kirkko. Täällä on se paikka, missä menen. No niin, nähdään sitten. Saan pyörää, joo. Se on hieno automaattinen ovi, ei tarvitse taistella täällä koko ajan. No niin, tämmöstä on mun pyörä. Toivottavasti ei ketään väärästää. Tää on ainakin aina se kysymys, että kuinka pitkä aika menee, että ei ketään väärästää. Ja tää on aina se kysymys, mutta myöskin lukko
on mun lukko, että pitäisi muistaa, että mikä se koodi oli. Mä en nyt muista. Mä yritin viikonloppuna, mutta en oikeasti muistanut mikä se oli. Mutta siis näin. Näyttää ihan hyvältä. Ja ihan ok. Katsotaan mikä fiilistä on. Mä kokeilen siis oikeasti niinku, mä menen vähänkin tervehtimään ystäviä täällä niinku Tapiolan Garden on siellä lounaspaikka. Ja sen jälkeen mä kokeilen, että onko tää hyvä. Mutta sitten sen jälkeen teen vähänkin töitä. Varmasti editoida muutama video täällä. Joku lyhyt video myöskin voisi olla tätä pyöräilyviikkosta. Ja sitten vapaalla iltapäivällä. Mutta katsotaan miten se menee. Mä laitan pyörät täällä. Sitten. Näin. Tää on se. Tää on mikä se on. Ei mitään niinku erikoista pyörää, mutta siis riittävästi hyvää, että se pärjää ihan hyvin kesällä. Ja tää on ollut mulla jo muutama vuotta. Ihan hyvä on. Ihan hyvä on. Mä oikeasti olen iloinen, koska haluaisin niinku kesällä myöskin pyöräillä Helsingissä. Ja miksi ei Espoossa. Näin. Moi. Moi. Moi, mä tulin hakemaan toi Rescue. Rescue, joo. Oliko toi sushi? Joo. David. Joo, kiitos. Sori, mä vaan odotan, koska se pyörää niin. No niin, haen vähänkin sushia. Tuo Rescue on tosi hyvä. Ja normaalisti mä yritän niin hakea se sieltä, koska se on edullisemmin hinta ja mikä normaaliti voi vertailla. Ja sitten se on myöskin ekologista, että hävikkiruoka voidaan hakea ja se on hyvä ruoka, ei se mitään huonoa juttu ole. Mutta sitten tästä sushista mä haen ja mä menen syömään varmasti puistolla. Puistossa voisi olla ihan hyvin. Meidän pusseen loppuun, millä käytetään tämä. Noniin, kiitos paljon. Kiitos. Yes.
Mulla on nyt lounas. Ja nyt mä menen syömään puistossa. Mä varmasti saan joku aurinkoinen paikka siellä ja sitten sen jälkeen mä voin tehdä vähänkin töitä. Ja näin. Kävelen sinne. Joku semmonen kiva paikka siellä. Siellä varmasti Esplanadissa olisi olla tosi kiva. Tosi kiva paikka. Nyt kävelen täällä kaivopihalla ja Pyörän kanssa sanoisin, että ei siis joskus ei niin helppo ole, jos sä menet sisään johonkin, niin se vähänkin haastava joskus päästää ja jäädä se pyörä vähänkin aika siellä, mutta siis pitäisi vähänkin tutustua, miten se toimii. Mulla on tää lukko, joka mä en luota 100% niin kuin jäätä mun pyörä pelkästään lukossa, koska tää on ihan helppo voidaan rikota ja viedä pois. Ja sen takia, että paremmin, että mä olen vähänkin varovainen. Mulla tällä hetkellä ei ole muuta pyörää että kuin tätä. Tää voisi olla se kesän pyörä ja katsotaan myöhemmin, jos voi korjaa paremmin ja vaihtaa renkiä tai tämmöistä, mutta sitten tähän asti on toiminut hyvin. Ja hei, toi forum vieressä toi rakennus näyttää nyt, että se menee eteenpäin. Aika hieno näyttää niinku. Näyttää hyvältä. Sitten mennään vähänkin tästä läpi. Jos mä voin syödä siellä Esplanadin puolella. No niin, terassikahvilat ovat jo asetettu tällä keskustassa. Aika hieno näköinen. Oikein keltainen. Täällä myöskin voisi olla hyvä paikka syödä, mutta siellä on joku lasi on rikottu ja mä menen puistoon. Mitä tää auto tekee? Tää auto ei saa ja se on niin outo. Helsinki muuta niin paljon kun aurinko paistaa. Se on eri kaupunki ja se muuta niin paljon Helsinki kun oikeasti on aurinkoinen ja lämmin. Se on kaunis, tosi kaunis. Mä oon ainakin miettinyt, että se on kiva asua täällä Helsingissä ja tietysti siellä on hyvä ja huono puolet, mutta sittenkin siellä on aika hyvä, sanotaan näin. Ja se on hieno, kun sulla on niinku jo tietomäärä ihmisiä ja sulla on niinku oma kaverit ja ystävät ja sitten työpaikasta ja kaikki järjestyy, jos sulla on kaikki kunnossa sille, sitten se on ihan hieno paikka nauttimaan. Mä oisin sanoa, että joo, se on tosi hieno asua Helsingissä. Sitten mä menen sinne toisella puolella. Mä menen tästä.
nautin siellä auringossa, mutta vähänkin outo, että joku vaan niinku siellä kadulla. Mutta tässä menen eteenpäin. Puisto. Aika hieno tällä puistolla ja hienot ja kaikki vihreä ja tosi kiva. Tosi kiva. Tässä on mitä tarkoitin. Lepää. Hieno. Mä voin istua tässä. Se on mun loma. No niin. Ja tämä on mitä tarkoittaisin. Mä sain vähemmän kuin 6 € tää ateria, joka se on sushi-ateria ja sillä on erilaisia sushia. Ihan hieno, ihan edullisen. Katsoo. Wow. Tää on mun lounas tänään. Jee! No niin, lounas syöty. Ja nyt mä menen tässä Esplanaden läpi. Ja mä katson tänne. Täällä on aika kivaa. Vähänkin kylmä tänään, mutta sitten aurinko myöskin korvasi siitä. Jos täällä Suomessa on aina kylmä, ei se mitään muuta. Mutta aika kiva näköinen kuitenkin. Täällä on ne kioskit, joo. Sitten on toisen kioski, se vielä kiinni. Sitten täällä on aika elävää kesällä. Paljon menossa ja turisteja ja kaupunkilaisia ja näin. Hieno. Varmasti tulee kukkia ja kaikki muut. Täällä on aina se. Täällä tuli lokki. Sitten terassit myöskin ne valmistaa täällä keskustassa, että kesäkausi alkaa ihan pian. 3 viikon päästä on jo kesäkuu. Siis toivottavasti on lämmin jo. Nyt tarvitsee miettiä mikä vaatteita laittaa päällä. Ja, jep. Sinne mennään. Sitten täällä on se
Hieno. Vappu oli juuri muutama päivä sitten ja katso kuinka hieno näköinen on tää fontti. Avisamanda. Avisamanda. Kaupunkitalo. Sitten täällä kauppatorilla. Täällä on missä kaikki tapahtuu. En tiedä mitä hän kuvataan, mutta jotakin vakavasti. Ja sinne mä menen alla Sipuliin tänään. Mulla on sauna ystävien kanssa. Olemme sovineet, että me mennään saunan. Ja siellä on jotakin remontin menossa tai mikä siellä on. En mä tiedä. No, katsotaan. Jos sauna toimii, olisi hyvä. En mä tiedä, jos uima-alas toimii, mutta saa nähdä. Mun mielestä pitäisi toimia. Nyt on hieno näköinen tästä mereltä. Ihmisiä on terassilla jo. No niin. Hieno. Tää Flying Cinema mä en ikinä käynyt. Näyttää niin mielenkiintoista. En mä tiedä minkälainen kokemus sitä on, mutta olisi kiva niinku käydä joskus. Vaan tietää. Aita että saanko tuoda mun pyörä sinne vai ei? No niin. Ja tää päivän blogi loppu tähän. Mulla on tietysti muuta homma tänään, mutta siitä mä en oikeasti pysty kuvaamaan. Ja mä oon menossa myöskin saunaan vähän myöhemmin ja se on mahdotonta saada se kamera mukaan saunaan, että ei mene rikki. Mutta tällä olen ja tästä on ollut tosi kiva kokeilu ja katsotaan mitä tulee tästä videosta. Mutta jos te tykkäätte, jos ihmiset tykkää musta, niin mä voisin kokeilla tehdä enemmän. Katsotaan. Mutta siis tää loppu. Moikka!